tässä taas. Tässä oli aiemmin ollut yksi juttu, joka hieman herätti mun huomiota, sanotaan nyt tässä. Tässä kaikki muistaa Englannissa oli se Lontoon Steinthamin puukottaja, joka no, ennätti vähän puukottaa ihmisiä, mutta poliisi oli paikalla niin kuin suurin piirtein, että 60 sekunnissa ne oli ampunut sen sitten tässä vaiheessa. No, ihan hyvä, että ennättivät estämään sinänsä tämän miehen pahempaa tuhoa tekemästä, että se oli astunut sisään liikkeeseen, ottanut, varastanut puukon ja juoksi myyjään perässään. Sitten se otti veitsen pakkauksesta ja puukotti kahta ohikulkijaa kadulla. No, poliisi siinä vaiheessa puuttui peliin ja ampui sitten kuolettavasti sinänsä. Ja tässä vielä kututtiin pommiryhmä paikalle tutkimaan pommiliiviä, joka osoittautui väärennökseksi sinänsä. Ja tässähän näytti, että hienosti toimii ja muuta vastaavaa. Mutta tässä oli mielenkiintoista taustaa, kun tässä vähän selvitettiin. Tässä oli myös siinä, että Englannissa syntyi juttua siinä, että minkä takia tämä vapautettiin. Ja nyt kun huomattiin, että tämä oli jossain määrin päässyt osa näistä islamisteista, jotka oli iskenyt, niin oli no, niiden se perusjuttu, että oli puolitettu, että ne oli päässyt niin sanotusti lomalle, tai niiden tuomiot oli vähän alennettu, että koitetaan. Ja sitten nytten seurauksena oli, että no, nytten kaikki istuu tuomionsa loppuun. No, saa nähdä, että estääkö se. Toivon mukaan osa, niin kuin sanoin, että tämä on hemmeettimoinen ideologia, en mä halua tähän osallistua sittenkään. Mutta osa ei välttämättä, no, ne on ainakin vakaamuksellisia, sanotaanko näin tässä vaiheessa nämä islamistit. Tosin kyllähän aina niitä muitakin luuttu. Mutta poliisi oli siis 60 sekuntia niin se hyökkäyksen alkamisen jälkeen pysäyttäisi. Taustalla oli, että jopa 25 poliisia valvoi sitä vuoroissa tätä miestä. 25 poliisia oli koko ajan niin kuin valvonnassa, niin kuin että kierrätettiin, että se joku aina vahti sitä. Ja no, sillä tavalla saatiin estetty. Hemmetimoinen määrä miehiä ja resursseja sidottu tähän yhteen ihmiseen sinänsä. Että se pysyy hallussa. Ja no, saatiin sen jotenkin tehdä, että no, valikohtaisesti loukkaantuneen kolme sivulla sitä kaksi lievästi. Mutta tämä on aika karmeita sinänsä siinä vaiheessa. Yhteiskunnalta kuluu valtavasti resursseja niin kuin pitämään nämä ihmiset aisoissa. Ja vaikka siinä olisikin jalkapanta tai muuta vasta, tietäisi missä on, mutta 60 sekunnissa, kun poliisit ennätti, se ennätti jo kolme ihmistä puukottaa. Niin ei tämä nyt ainakaan helpota sitä asiaa, missä ollaan. Ja Suomessa kun puhutaan, että valvonta ja muu toimii, joo, se vaatii hemmetisti resursseja. Ja jos sä joudut sitouttamaan niin kuin kaksi pari tusinaa niin kuin henkilöstöä siihen, että ne vahtii sitä yhtä. Mitä tehdään, jos niin kuin, mitä islamista ja niin kuin Englannissa on, niin voi olla kymmenettä tai sadoitta. Se sitoo aika paljon poliisia ja viranomaisten resursseja siinä vaiheessa. Eli tämä tilanne muuttuu ikävästi jossain vaiheessa, kun tiettyjä tuomioita, mitä ne ensimmäiset on saanut, niin ne vapautuu. Ja sitten oikeasti joudutaan miettimään, että mitä näille tapahtuu, onko ne parantuneita vai ei. Mutta tuomio on tehty loppuun. Sitähän tuleekin aika mielenkiintoinen siinä vaiheessa. Ja yhteiskunnat varmaan muuttuu siinä vaiheessa. Ja siinä vaiheessa aletaan toivottavasti lainsäädäntöä tiukentamaan psykologista ja muita vastaavia. Että tuomarit laittaa tuomioita, että no okei, noi tyypit on liian vaarallisia. Ne pitää laittaa pidemmäksi aikaa pois, ettei ne pääse pois. Ja lopulta, no, siitä tuleekin aika karu tilanne. Ja eniten mua kyllä niin kuin yllästytti se, poliisit hyvä, että ennättivät nopeasti paikalle, mutta se on aika rajusti niin kuin miehiä sitovaa tämä tilanne. Ja yhden sanoin, että tässä erään valvontaoperaatio maksoi Britannian veronmaksajille siis 2,4 miljoonaa euroa vuodessa. Eli aika rajusti. Rahat olisi voinut käyttää johonkin muuhunkin itse asiassa. Niin kuin vaikka terveydenhuolto. Eli ei tämä ainakaan halvaksi tule maksaa rahaa ja verta tässä vaiheessa. Katsotaan, miten tämä nyt tämä ratkaisu tulee näillä yhteiskunnilla. Lähdetään ääriideologia niin islamisteihin, äärioikeistoon, äärivasemmistoon, anarkisteihin tai muuten vaan sellaiseen tällaiseen ääritilanteeseen.
jossain vaiheessa yhteiskunnan rahat ei riitä ja sitten ruvetaan keksimään jotain muita ratkaisuja. Ja jos ei keksitä, niin sitten ihmiset ottaa oikeuden omiin käsiin ja siitähän tulee hemmetinmoinen sotku. Tässä kaikki. Jatko.